mä hoitelin sen tosta noin mun kultaisella aseellani. Tulee noit all perks, ei tule tosta. Juu. Täs. Helvetti. Kenu. Kestävän asse. Auta niitä, auta niitä. Nade, nade, nade. Hyvä. Se on siinä vieressä. Vasen, siinä. Vasen, vasen. Hyvä. Hyvä. Wipe, wipe. Okei. Okay. Okei. Okay. Tattista. Aha, mä kuolin morttari. Mä oon kas ihan kaasun vieressä. Mä sain yhden tapettua tästä. Hyvä, tää saa hiilattua mut. 2-2. Okei, okei. Kato. Katohan. Mähän sanoin, että tää on helppoa. No, helppo ja helppoa. Ihan vittu hirveä peli. Pönttöjä sieltä. No, 4-4-4-2. No, pistä play again with this squad.